Terve moro, hei kaikille ja hyvää aaton aattoa. Perjantai ja 5 yötä jouluun laskin juuri ihan itse. Ja viimeinen viikonloppu ennen aattoa. Onko näin? Joo. Mä vedin kun läskön joulutorttuja niin, että hyvää tekee. Et saanut sitten yliannostusta. Kyllähän kunnon torttu ja ripari niin tontun tiellä pitää, mutta kuinkahan me saadaan yhteys pukkiin? Kokeillaanko tällä kertaa vaikka huutamalla? Pukki! Pukki! Oho. Kello. No hei. Muorilla oli hyvää glögiä. Kylläpä se oli lämmin glögi. Oikein niinkö pukki sitä tarvittikin. Ja on niin paljon hommia, että kun tuo joulu lähestyy, niin täytyypä heittää vähän jotain. Tämähän on eri vitamiineja, niin täytyypäs heittää siitä. Jos pukki saa purkin auki, niin no tuo ei tainu. Mitäs siinä lukee? Siinä on tuommoista ja toi purkki auki. Vitamiinia. Mikä tämä on? Tuossa oli C-vitamiinia. Tässä on V:llä alkava. Onko tää V-vitamiinia? Sitä pitääkin ottaa heti tuplat. Olipas kummallinen, kun alkoi heti silmät seisoo päässä. Huomiseen. Ei kun siis pukkihan menee nyt ihan sekaisin tässä hommassa. Nyt pistetään päivän kysymys. Eli ei huolta, murhetta, kenkään muista. Ei tunnu pakkaset tuikeat. Vain laulu kaikuvi lasten suista. Ja silmät riemusta hehkuvat. Muistakaa ottaa vitamiinia näin ennen joulua. Huomiseen ja lämmintä glögiä. V-vitamiini. Semmoisesta mä en ole kyllä uskoa kuulkoa. Ihan erikoinen juttu. On. Onkohan meillä sitten joku puutostila, että tarvitsisiko meidänkin alkaa... Sä oikein popsiin kanssa. Niin, meidän täytyisi kanssa varmaan alkaa kuulla kaksosvelipoikani popsiin. V-nappeja naamariin. Melkein pakkuraku. S-mall.